Tervetuloa Keramiikkaradion taajuudelle. Mun nimi on Ilona Häsänen. Tänään nauhoitamme jaksoa Tervajoella, Pohjanmaalla, ja tässä jaksossa juhlitaan erään keramikon kunnioitettavaa 50-vuotis keramiikkataivalta. Tervetuloa Keramiikkaradioon, Richard Riven. Kiitos, kiitos. No, mikä fiilis on nyt, kun on tullut 50 vuotta mittariin Saven kanssa työskentelyä? Se on semmoinen, että ei eikä tajua, että 50 vuotta on mennyt. Että tuntuu, että se on vasta eilen, kun mä aloitin. Että se on, vaikka on todella tapahtunut paljon 50 vuodessa. Niin. Että tänä vuonna on todella tarkoitus juhlia tämä vuosi. On tarkoitus pitää näyttely Vaasassa. Okei. 2 viikkoa sillä lokakuun ja marraskuun vaihteessa. Ja sitten koko vuosi mä yritän omalla sivulla sitten kertoa vähän, mitä mä oon tehnyt näissä 50 vuodessa. Laitan vanhoja kuvia, kerron vähän tapahtumia ja juhlia vaan, että on niin kauan sitä tehty. Niin. Ja tosi hyvä, että otatkin just tuo asenteen, että oikeasti pysähtyy siihen, eikä vaan niin paina menemään, vaan että 50 vuottakin se on jo tosi upea juttu. Ja mua naurattikin, kun pari vuotta sitten mä olin Seinäjoelle päin ja pyysinkin sua Keramiikkaradioon silloin, mutta silloin oli just jotkut joulumyyjäiset, että se ei käynyt. Ja siinä viestissä sä sanoit, että parin vuoden päästä onkin sitten 50-vuotisjuhlat. Ja tässä me nyt ollaan. Se oli hyvä, että mä mainitsin sitä silloin. Joo, meillä oli jouluaikana meillä on isossa kylässä semmoinen kuin takatasku joulukauppa. Ja on ollut 20 vuotta mukana aina ja sehän vaatii, että jokaisella on oma myyntivuoro, ja se sattui, että silloin kun sä olit halunnut, että mulla oli myyntivuoro. Niin, mutta se oli hyvä, että se sattui näin, koska mikä sen parempi, että tämäkin on nyt osa tätä sun juhlavuotta sitten, kyllä. Pääsee sun tarina tonne maailmalle. Mutta jos palataan ajassa se 50 vuotta, niin millaiselta elämä silloin näytti ja miten Savi tuli mukaan kuvioihin? Joo, mä uskon, että syy, miksi mä oon ollut kiinnostunut Savityöstä on, että olinko mä varmasti 14 vuotta ja vanhemmat järjesti näin, että mä olin kesäleirillä. Ja siellä tehtiin tosi paljon savesta työtä. Ja mä olen aivan myynyt, että mä rakensin vaikka mitä. Ja vaikka me emme pystynyt edes polttamaan näitä, että mä kuitenkin, se oli niin mahtavaa sitten rakentaa sitten ihan omasta päästä sä voisit keksiä, että mitä teet. Ja mä innostuin valtavasti. Mutta se oli vasta myöhemmin, kun olin 20 vuotta, mä lähtin Uudesta-Seelannista Britanniaan. Ja sieltä mä tulin Skandinaavian ja mä olin Norjassa. Ja sitten kun tulin takaisin sieltä, mä tapasin suomalaisen naisen ja me mentiin naimisiin ja mentiin takaisin Uuteen-Seelantiin. Ja silloin taas innostuin tätä keramiikkaa tekoa ja mentiin iltakoululle ja se opettaja oli vanha tuttu, semmoinen kuin Pat Perron ja hän oli erittäin hyvä opettaja ja mä innostuin taas erittäin paljon ja menin tämän entisen vaimon kanssa tähän iltakouluun ja ei mennyt kuin 3 kuukautta ja ostin oma dreija. Ja tosi. Ja sitten oliko puoli vuotta ja rakensin pihalla sitten semmoinen uuni, joka silloin se 70-luvun öljy oli halpa, eli se toimi öljyllä tämä uuni. Se oli semmoinen 2 kammio
uunia. Eli ensimmäisessä kammiossa oli lasituspoltto ja sitten se käytisi hukkolämpö, että sä sait sen esipoltut Siis tavarat. ihan oikeasti, en mä kuullut ikinä tämmöisestä. Onpa mielenkiintoista. Se ei oli kovin iso uuni, mutta saatiin on ihan ensimmäisestä poltosta se onnistui. Ja mulla on edelleen tuolla ylhäällä yksi purkki, joka on siitä poltosta. Ihan tosi, wow. Niin, ja kannattaakin pitää ja sillä lailla muistanut. Se on se syy, miksi mä lähtin alun perin. Ja kun oli näin, että mä olin, silloin kun palasin Uuteen-Seelantiin 72, mä myöskin, tämä keramiikka oli iltaisin, mutta mä lähtin graafisen suunnittelun koulun. Se on mun varsinainen ammatti, että olen graafinen suunnittelija. Joo. Mä olin 2 vuotta siellä ja kun mä valmistuin, mä sain työpaikan ja olin vuosi siellä ja sitten mä päätin, että nyt mä haluan panostaa tähän keramiikkaan. Että mä sain työpaikan, mä olin postiljoni. Okei. Eli aamuisin mä pystyn jakamaan postia ja iltapäivällä mä pystyn tehdä keramiikkaa. Niin. Että mä olin niin innoissa, että sitten kun huomasin, että joo, tämä sujuu tosi hyvin, ja oli ajatus, että aina palaamme sitten Suomeen ja yritämme, tai oikeastaan tämä entinen vaimo yritti löytää sitten tietoa Suomesta, että onko täällä savipajoja tai paikkoja, mistä voi saada työtä. Ja huomasin, että oli kermansavi. Niin, okei. Että kirjoitettu heille. Silloin ei ole tietenkin sähköposti, jota kirjoitettiin ja saatiin vastaus, että kyllä ne oli innoissa, että ne tarjosi meille töitä. Wow. Että alun perin, kun tultiin takaisin tänne Suomeen, että olin dreierina kermansavessa, silloin kaikki oli käsin tehty. Mm. Meitä oliko meitä 5? Oli yksi amerikkalainen, oli yksi irlantilainen, oli yksi kanadalainen ja useita suomalaisia ja sitten minä ja tämä entinen vaimo. Okei. Niin oliko sun vaimo kanssa sitten? Hän myöskin oli harrastanut tätä. Okay. Ja hän ei ole niin innoissa kuin minä, mutta kyllä hän teki myöskin. Ja kermansavi olemme puoli vuotta silloin siellä Heinävedellä. Ja se oli vanha navetta ja Risto Paatero oli tietenkin se, joka oli pomona siinä. Ja hän oli rakentanut kaasupolttouuni. Ja se piippu meni tietenkin tuosta katosta läpi ja siinä oli yläkerta. Siinä oli semmoinen paikka, missä oli säilytetty vanhaa olkia, kun se oli vanha navetta. Ja jostain syystä tämä olki sitten, se piippu oli kuuma ja se olki oli koskenut tätä piippua ja se koko yläkerta sitten paloi. Okay. Eli silloin ne joutui sitten rakentamaan uudestaan ja menetin työpaikani siellä ja olin vähän aikaa sitten mietin, että mitä nyt tehdään ja sitten olemme hyvin vähän aikaa työssä kivikeramiikassa, joka oli Nummi-Pusula sillä alueella. Mutta se ei kestänyt kovin kauan ja me olin vähän aikaa sitten työttömänä Suomessa täällä, mutta päätettiin, että etsitään sitten Britanniasta työpaikkaa. Okei. Koska siinä oli niin vähän näitä keramiikkapajoja sitten Suomessa silloin. Niin, ja nyt vielä vähemmän. Että se oli tosi vaikea löytää uusi työpaikka. Mm. Mutta kirjoitettu monelle paikalle sitten Britanniassa, mutta
ei oikeastaan saanut sitten työtä, että päätettiin, että mennään vaan. Että sitten mentiin Britannian, olemme Lontoossa ja mä sain töitä sitten graafisen alalla aika helposti. Eli, ja vaimokin, hän löysi töitä aika helposti. Ja me tehtiin sitten iltaisin kotona vähän keramiikkaa ja mentiin sitten viikonloppuisin Covent Gardenille sitten myymään tavaraa. Eli Covent Garden, niin kuin monet tietävät, että se on oikein iso semmoinen käsityöläisalue keskellä Lontoon kaupungilla. Ja siellä myytiin sitten keramiikkaa. Ja 5 vuotta ehtimme olla sitten Lontoossa ennen kuin päätin tulla takaisin. Okei, joo. Että 83 tultiin takaisin, kun me olemme koko ajan yrittäneet sitten, halusimme palaa Suomeen ja yritämme löytää semmoinen sopiva paikka. Yhdessä vaiheessa katsottiin, oli Jyväskylässä oli vanha meijeri ja mentiin katsomaan sitä ja se olisi ollut tosi sopiva. Mutta tietenkin kun meillä ei ole sitten nimiä, eikä me olemme vain aloitteille, että ne kaupunki ei uskaltanut sitten vuokrata meille sitä paikkaa. Ihan tosi. Niin. No voi että. Ja sitten etsittiin monesta paikasta sitten tultiin takaisin 83 Suomen ja etsittiin monesta paikasta. Yksi paikka oli Ylistarossa, joka ei kovin kaukana täältä. Se oli semmoinen kuin Musta Hevonen, semmoinen vanha koulu. Ja päätämme, että me ostamme sitä taloa. Ja päivä ennen kuin piti allekirjoita, me muutettiin mielen, että ei, se oli Ylistaron ja Lapuan välissä se päätie. Ja se oli 6 kilometriä siitä tieltä. Okay. Ja päätettiin, että ei, se on liian kaukana, kun me halusimme, että ohikulkijat pysähtyi ja ostaa meiltä. Ja voi että se myyjä oli vihainen meille. Se oli todella vihainen. No ei sille mutta voi mitään. Olisi voinut sitten tulla Pohjanmaalla aikaisemmin. Mutta kuitenkin se meni näin. Me kävimme katsomassa niin monta paikkaa. Ruovedellä katsottiin. Yksi paikka oli myöskin semmoinen vanha meijeri ja sitten tämä entisen vaimon kotikunnasta Rantsila me yritämme perustaa siellä pajaa, mutta siinä kylässä oli jo yksi paja. Ei. Ja se valtuuston puheenjohtaja, se oli hänen veljen tytär, joka piti tämä paikka. Ja hän ei, kun se meni sitten valtuustoon tämä päätös ja ne hylkäsi siitä, että ne ei halunnut toista keramiikkapajaa. Ja oli aika hauska, kun lehdessä kirjoitettiin, että musta lintu oli ammuttu alas. Moi että ne ei vain hyväksynyt siitä, että olisi toinen paja siellä. Mutta miten ne kaikki meni tolleen noin byrokraattisesti? Että oliko ne niinku kunnan taloja vai? Joo, no tämä Rantsilassa varsinkin oli silloin kaikki nämä päätökset, että jos sä halusit vähän apua tuolta kunnalta, että ne piti päätetä hyväksytäänkö vai ei. Ja ne ei yksinkertaisesti halunnut toinen, koska tämä mies hän oli se valtuuston puheenjohtaja ja hän oli voimakas hahmo. Mutta onneksi se kävi näin, koska me etsitin sitten vielä ja mentiin Iihin, joka on tuolla Oulun 60 kilometriä Oulusta eteenpäin pohjoisiin. Ja siellä ne kunta otti meidät vasta avosylillä. Ne oli erittäin innokas. Löysi meille heti Nelostien varrella sopiva paikka rakentaa tämä paja. Ja ne oli oikein avuliaita. Ja me rakennettiin semmoinen vanha, tai ei vanha, vaan uusi hirsirakennus, honkarakenne. Ja se oli ihan Nelostien vaaralla toki. Ja
perustettiin siellä se paja ja se lähti tosi hyvin käyntiin, kun se Nelostien varrella kaikki, jotka lähti pohjoiseen, ne meni ohi ja monesti ne pysähtyi ja ostivat tavaraa. Ja meillä oli kesäaikana silloin semmoinen kahvila siellä myymälässä. Tarjottiin sitten kahvia ja pulloja. Ja sitten talvellakin meillä oli kahvi, mutta ei niin laaja. Ja ihmiset, jotka meni tuonne pohjoiseen hiihtämään, että ne näki ja ne pysähtyi. Ja Wow. oli tullut myöskin ystäviä, kun ne kävi niin monta kertaa sitten ohi ja ne aina pysähtyi ja halusi jutella ja keskustella. Niin, aivan. Kanta-asiakkaat oikein. Kyllä. Mutta olin 14 vuotta isä. Hyvä paikka ja kunta todella oli erittäin vahvasti tukena. Se monta vuotta peräkkäin osti meiltä joululahjat henkilökunnalle. Ja myöskin mun graafinen suunnittelutyötä mä jatkuin siitä, että mä tein kunnalle erittäin paljon mainoshomma, suunnittelin logoja ja kaikenlaisia. Ja myöskin ne paikallisia yritykset, kun ne huomasin, että mä teen tällaista, ne halusi käyttää myöskin mun palveluja. Eli silloin se oli melkein puolet ja puolet oli savitöitä, vaikka myytin myymälässä ja muualla, ja sitten puolet oli graafista suunnittelutyö. Ja tämä entinen vaimo, hän oli erittäin kielitaitoinen, hän kirjoitti sitten mainostyötä ja se sujui aika hyvin. Mutta niin kuin monesti elämässä ei ikinä tiedä, että mihin suuntaan se meni ja tuli avioero ja sitten se tilanne vähän niin kuin muuttui. Että se aika oli aika rankka ja mä menin taideleirille tuonne Lappiin ja Ylläksellä ja halusin vain sitten vähän aikaa sitten miettiä, mitä tapahtui nyt mun elämässä, että mitä mä teen. Ja siellä mä tapasin nämä nykyinen vaimo Ulla. Että hänellä oli oikeastaan vähän samanlainen tilanne, että hänellä oli avioero ja hänkin halusi sellainen aika, että hän mieti myöskin. Että hän ei halunnut mitään miesten kanssa tekemistä. Hän halusi mennä tuonne rauhoittamaan ja nauttia sitä aikaa siellä. Ja sitten sinä ilmestyit. Ja sitten se oli kohtalokysymys, kun mä tapasin Ulla siellä ja sen jälkeen mä tiesin, että hän on kyllä sellainen ihminen, että mä haluan jatkaa sitten hänen kanssaan. Ja meillä meni todella 3 vuotta vähän niin kuin kaukaa sitten piti soitella ja kerran kuukaudessa käydä katsomassa toisiaan ja 3 vuotta meni. Ullalla oli 2 lasta. Mulla oli yksi tyttö, Katri, joka oli syntynyt Lontoossa 81. Ja Ullalla oli 2 lasta, oli 84 ja 85 syntynyt. Ja Ulla sanoi, että sä saat muuta tänne, jos lapset hyväksyy sua. Muuten ei onnistu. Niin. Että onneksi ne hyväksyi mua. Mutta kauan siinä meni. Että silloin mä muutin, se Mustelentu myytiin pois, se rakennus, mitä me olemme rakentaneet. Ja mä olen vähän aikaa 2-3 vuotta toisessa paikassa, mutta se oli hyvin erilainen, semmoinen pieni paikka ja se ei onnistunut samalla lailla. Ja varmaan kun oli sitten tottunut, 14 vuottakin on tosi pitkä aika, että teillä oli siellä kaikki sitä varten rakennetut fasiliteetit, niin kyllä. Siinä saa varmaan rakentaa sitäkin niin kuin uudestaan. Joo, kyllä. Mutta kuitenkin mä päätin, että mä nyt muutan Pohjanmaalle. Ulla sanoi, että et sä pärjää täällä, ne pohjalaiset syö sut.
Että hän luuli, että mä oon liian pehmiä täällä, mutta kuitenkin mä muutin 99 silloin loppuvaiheessa ja muutin tänne. Oli 2 rekkalasta tavaraa, koska siinä oli sitten oma tavara ja sitten se paja. Ja sitten se iso uuni, mitä mulla oli, se purettiin ja kaikki ne tielle tuotiin tänne. Ja oli iso rekkalasta, jos oli peräkärry. Ja siinä oli tavaraa kyllä. Mutta onneksi Ullolla on aika paljon ystäviä, että ne auttoi, kun se tuli se rekkalasti. Että mä olin kuitenkin käynyt täällä ja löytänyt semmoinen sopiva paikka. Ja tämä Vähänkyrön niin silloin elinkeinoasiamies oli asialla ja hän löysi mulle semmoinen sopiva paikka. Ja aloitin siellä ja täytyy sanoa, että se oli vaikea aluksi, todella vaikea. Että niinhän tämä käsityöala on aina vaikea, että ei sillä rahaa tule helposti mistään. Mutta mä oon tottunut näin, että en mä leviästi elä, että mä hyvin kapea on se leipä sitten, että kuitenkin se Ullolla oli paljon ystäviä ja ne auttoi eteenpäin ja me yritimme sitten rakentaa sitten elämää täällä yhdessä ja se alkoi sujua tosi hyvin, mutta tiukka oli. Ja olimme pari vuotta täällä, se oli ihan lähellä sillä Laihian, Tervejoen tai Vähänkyrön ja Laihian rajalla se paikka. Se oli myöskin aika iso tien varrella ja hyvin usein mä löysin asiakkaita. Ne tuli vain, mulla oli pieni myymälä siellä ja kun ihmiset ajoivat ohi, mulla oli kyyti ja ne poikkesi ja ostivat tavaraa. Ja pari vuotta siellä mä koko ajan olin täällä etsimässä semmoinen sopiva oma paja. Ja silloin mä löysin tämä nykyinen talo. Tämä oli ollut tyhjä yli 20 vuotta. Mutta se omisti oli aina pitänyt lämpöä päällä, että sellainen 5 astetta talvella. Että se oli hyvässä kunnossa tämä talo. Rakennettu vuonna 1908 tämä hirsitalo. Ainakin siinä oli talon ulkopuolella semmoinen kyltti, jossa oli tuo luku. Että oliko se silloin rakennettu silloin vai oliko se lisätty sitten joku osa, mutta ainakin se oli yli 100 vuotta vanha tämä talo. Ja aluksi mä muutin tänne ja mä pidin, missä me nyt istumme täällä olohuoneessa. Tämä oli se työalue, koska mä pidin kansalaisopistolla keramiikkapiiriä ja täällä tehtiin vaikka mitä tässä huoneessa. Aika muistaa, niin. Että se oli kyllä hyvä paikka ja niin kuin vanhassa talossa on, latti oli vähän vinksin vonksin ja oli aika, ei kauhean lämmin aina, mutta onneksi oli tuo iso takka sillä takana, sitä lämmitettiin koko ajan. Mutta huomasin, että tämä on niin mukava paikka olla ja päätettiin, että ei me muutetaan sen näin, että me asumme täällä. Eli silloin rakennettiin tuolla pihalla semmoinen rakennus, joka oli harkosta tehty. Semmoinen 5x7, ei kovin iso, mutta semmoinen sopiva kokoinen paja. Ja kun tuo oli valmis, sitten mä muutin sinne tekemään töitä ja mä alkoi täällä sisällä sitten rempaamaan tämä talo. Ja 13 vuotta meni ennen kuin se kahdestaan Ullan kanssa tehtiin tämä remonttihomma. Ja välissä, jos oli tarpeen, otettiin ammattilainen, esimerkiksi sähkötöitä ja aluksi oli timpurikin, joka teki vähän hommakin. Ja pikkuhiljaa sitten asiat meni eteenpäin ja
mulla rupia löytämään asiakkaita ja sitten mulla oli näitä kurssit, mitä mä pidin ja Kankaanpään opistossa mä aloitin siellä 2001 muistaakseni. Oli ensimmäisen kerran, kun mä Kankaanpään opistolla pidin treijauskurssia. Niin ekalla kurssilla Kankaanpään opistolla oli semmoinen kuin Henna Nivarpää ampuja, joka on nykyään ammattilainen. Ja se on aika hauska, että on näitä kurssia, joka mä oon pitänyt, että siinä on useita henkilöitä, jotka on ollut mukana ja on nykyään ihan ammattilaisia. Niin. Munkin kollega tuolla Vimmassa, niin hän just mainitsi, että on ollut sun kurssilla siellä Kankaanpäässä, että varmaan paljon on jo ihmisiä, ketkä on sun kursseilla saanut olla. Joo. Ja pikkuhiljaa nämä kurssit sitten ne laajeni, että mä olin siellä Akselin, tai silloin se oli Yrkesinstituut. Ei varmasti lausuttu oikein, mutta se kuulosti just oikealta. Se oli tuolla Tammisaaressa. Mä pidin siellä useita vuosia. Mä olin 7 viikkoa peräkkäin. Että ne oli ammattilaisia, ne oppi keramiikka. Ja mä olin siellä opettamassa heillä sitten treijausta. Joo, onpa kiva. Ja se oli aika kiva aika. Ja myöhemmin, kun se ei ole enää olemassa se muuttui näin, että se oli Axel-instituut tuolla Espoossa. Ja se kävi näin, että yksi kurssilainen oli semmoinen kuin Sonja. Onko se Evertso? Evertso, joo, kyllä. Hän oli sitten mun kurssilla. Tullut Kankaanpään opistolla kurssille ja hän kysyi minulta, että voinko mä pitää heille sitten kurssia. Joo. Eli mä silloin siirsin, että mä olin Akselissa sitten, se oli myös näin, että oli semmoinen viikon verran. Joo. Ja opetin siellä useita vuosia ja useita kurssia vuodessa, varmasti 8 vuotta siellä. Että monessa paikassa ympäri Suomea on kyllä opettanut ja myöskin täällä Vaasan seudulla mä oon tuolta Mustasaaren opistolla varmasti vuodesta 20 on pitänyt kurssia 2-3 kertaa vuodessa pitänyt treijauskurssilla. Ja on myöskin toinen tapaus oli, että oli oppilas, tai oikeastaan oli 2 oppilasta kurssilla siellä Kankaanpään opistolla, ja nekin kysyi samalla lailla, että voiko se tulla Pielavedellä pitämään kurssia. Ja tämä on ollut siellä useita kertoja. Se on tosi mukava, kun tämä Susanna Hotari ja Jaana Pietikainen, ne järjestävät tätä kurssia. Ja heillä on puupolttouuni. Okei. Että me tehdään näin, että me mennään useita päivää ennen se kurssia. Me poltetaan yhdessä sitten heidän puupolttouuni ja sitten pidetään se kurssi ja avataan se uuni sitten sunnuntaina. Että tällaisia kontakteja on tullut aika monta ja se on hyvä, että ammattilaisilla on toisten kanssa tekemistä. Ja Päivi Wikberg on toinen ja Atta Uutila, molemmat on semmoisia, jonka kanssa on ollut, nekin on ollut kerran mun kurssilla ja kun Päivillä on tätä puupolttouuni, että mä oon useita kertaa polttanut hänen kanssa, hänen ja Atan kanssa siitä puupolttouunia, pidäneet yhteyttä ja Mä oon erittäin iloinen, että nämä ammattilaiset haluaa sitten olla tekemistä toisten kanssa. Kun mä itse on semmoinen, että mä haluaisin jakaa se tieto, mitä on 50 vuodessa kertonut toisille, että miksi toiset sitten taistelee, että joku asian kanssa, kun ne saa vähän neuvoa, että miten asia tehdään. Ja se treijausta on mun suosittu osa näistä kurssista ja on saanut erittäin hyvää palautetta näistä kurssista, kun mulla on semmoinen erittäin hyvä hands-on tapa, että sitä tehdään, että mä näytän ihan
voi vaikka pitää kädestä kiinni Niin. ja sitten näytä, miten se tehdään. Että se on iloinen, kun sä saat sitten sama henkilö voi tulla sitten 2-3 kertaa sun kurssille, kun ne haluaa sitten oppia lisää ja lisää. Ja nyt 3 vuotta sitten, kun mä viihtoin täällä omalla pajalla, meillä on semmoinen iso lato täällä, että mä saan se lattia viihtoin kuntoon. Okei, mikä siinä oli? Tai... No se oli semmoinen taas näitä projektia, mitä kun on vanha talo, se oli sellainen projekti, että mä sain se lattia näin, että sillä voi pitää kurssia. Niin, aivan. Ja mä lopetin sitten kaikki nämä muut kurssit ja kesäaikana ja pidän vain tällä Mustassa lennossa kurssia. Mulla on 3 kesäkurssia. 1 on ennen juhannusta ja 2 on sitten heinäkuussa. Ja nyt kun mulla on itse 9 reijä, mä pystyn... 9? Niin. Wow! Että mä pystyn pitämään sitten ainakin, että 9 henkilöä, että jokaisella on oma reijä. Niin, kyllä se vaatii sen, että niin, on se oma. Kyllä täytyy olla oma reijä. Ja mä en halua enemmän kuin 9, että joskus ne kurssit, siinä on liian monta ihmistä ja ei pysty jakamaan tietoa sitten niin kuin pitää. Että nyt tänä vuonnakin mulla on tulossa 3 kurssia samalla lailla ja ne on melkein täynnä jo. Että ei hurjasti tarvitse edes mainostaa, että ne ihmiset tietää ja ne ottaa yhteyttä, että onko sulla kurssia tulossa. Niin, aivan. Maine kiirii tuolla. Kyllä. Useita vuosia sitten mä päätin, että mä haluan rakentaa oma puupolttouunia. Se oli pitkä aika projekti. Ensin rakennettiin se itse uunikatos ja sen jälkeen alkoi suunnitella se uuni. Ja siinä meni pari vuotta, kun mä tein sen yksin sitä uunia. Nyt se on poltettu useita kertaa ja nyt se rupeaa toimia niin kuin mä haluan. Että se on semmoinen, mitä mä oon aina haaveillut, että on oma puupolttouuni. Niin. Tämä kuulostaa kyllä ihan semmoiselta, että sun unelmat on käynyt toteen täällä, että on verstas ja nyt on puuuunia ja on koti tässä pihapihassa. Kyllä, se on vaatinut tietenkin tosi paljon töitä, että yhdessä vaiheessa täällä oli näin, että tämä lama iski ja tällaista keramiikka on sellaista luksustuote, joka ihmiset eivät vain osta, kun on tiukka. Että mä jouduin sitten etsimään niin sanottu oikea työtä Vaasasta. Mä olen 5 vuotta sitten pakkamassa vientitavaraa tuolla Vaasan seudulla. Mutta iltaisin ja viikonloppuisin jatkui sitä keramiikkaa. Että ei se ole koskaan loppunut, vaikka mä olen muualla työssä. Mutta periaatteessa se oli ihan hyvä, että näin kävi, koska silloin se kertyi sitten vähän eläke. Että kun olet yksityisyrittäjä, että se on aina hankala sitten löytää sitä rahaa, maksaa sitä eläkemaksut. Että se oli periaatteessa erittäin hyvä asia, että näin kävi. Niin, ja on se niinkin, että välillä, että jos se taloudellinen tilanne on niin epävarma, se luovuuskin vähän kaikkoaa. Kärsi, kyllä, niin. joo. Ja tämä ala, niin kuin varmasti kaikki, jotka kuuntelee tätä, tietää, että ei se helpolla tule, että sä aina joudut tekemään jotain muuta kuin pelkästään sitten keramiikka, opetusta tai jotain muuta. Että mutta onko se yrittäjyys sulle ollut aina semmoinen vähän kuitenkin elämäntapa? On, joo, kyllä. Isä oli yrittäjä ja veli oli yrittäjä ja molemmat veljet oli yrittäjä. Ja ihan en ole koskaan halunnut olla muualla työssä. Mä olen aina halunnut olla yksityisyrittäjä. Tämä on mulle himo tämä keramiikka. Vaikka nyt mä oon eläkeläinen,
ja useita vuosia ollut, että se on edelleen mulle himo, että mä en voi lopettaa. Että se on niin paljon, mitä mä vielä haluan tehdä. Onko koskaan ollut sellaista päivää, että nyt saa riittää tämä savi? No tietenkin on sellaisia päiviäkin, että joskus kysynalaista, että miksi mä tätä teen, että varmasti voi tulla helpommin sitten, mutta en mä voi lopettaa. Tämä keramiikka on semmoista ja myöskin mä nautin, kun mä saan opettaa toisillekin, että näki se ilo. Mulla oli viime viikon loppuna kurssi, ihmiset, ei oli drejauskurssi, ne rakensi ihan käsillä sitten. Ja voi että kun oli niin hieno ne työt, miten ne teki, että ei mun hirveästi tarvitse sitten näyttää tekniikka tai jotain. Mä vain kysyn, että no mitä sä haluaisit tehdä. Joo. Ja monille on katsonut Pinterestistä sitten joku kuva ja ne haluaa tehdä tämä tai tuollainen. Ja ne oli tosi hyviä ne, mitä he tekivät, vaikka osa oli semmoisia, joka ei ole koskaan koskinut savia aikaisemmin, mutta silti ne onnistuu. Aina pitäisi kannustaa, että ei saa ikinä sitten sanoa, että et sä pysty siihen, että ihan rohkeasti vain kokeile. Niin, ja jos se epäonnistuu, mitä siitä? Niin. Sillä lailla sä opit, että kun mulla ei ole virallista kokemusta täällä, siis en ole käynyt keramiikkakoulussa, mä oon itse oppinut tätä keramiikkaa. Mutta mä oon kouluttanut itseäni sillä lailla, että mä oon ollut Britanniassa kurssilla useita kertaa. On 5 eri kurssia mä oon käynyt. Ja jokainen opettaja on erilainen ja oma tyyli. Ja yksi näistä parhaimmista päästä oli Nick Collins, joka on semmoinen varmasti yksi Britannian erittäin arvostettu henkilö, joka polttaa ainoastaan puulla. Kaikki mitä hän teki, hän polttaa puulla. Ja hänen kurssilla se kesti 2 viikkoa. Me rakennettiin anagama-uuni ja sitten me lastattiin siitä uunia ja sitten sen jälkeen poltettiin 4 päivää, se poltettiin se uuni ja sitten se purettiin ja kyllä se oli fantastinen kokemus. Niin. Aivan mahtavaa. En epäile, kyllä. Ja on muita, David ja Margaret Frith on semmoisia henkilöitä, heidän kurssi, sekin oli 2 viikkoa. Ja kyllä häneltä, varsinkin tämä Davidilta, mä opin todella paljon. Se oli niin hyvä drejeri ja varsinkin hän teki teekannuja. Mä opin paljon niksiä, miten teekannua tehdään. Teekannut ei ole kaikin helpommasta päästä tehdä. Ja näitä mä oon aina halunnut tehdä ja on tehnyt monta. Mutta toiselta aina oppii. Ja jos ne on valmis sitten antaa se tieto, että se on tosi hyvä. Ja mäkin haluan antaa eteenpäin tätä tietoa. Eihän mulla ole syytä sitten pitää se itselleni. Että se on ilo sitä antaa toisille ja näkee, miten ihmiset on kehittynyt. Tämä Akselin aikana, kun mä olin Espoossa opettamassa, vaikka mun ruotsinkielen taito on todella heikko, mutta mä pärjään hyvin englanniksi, kun englanti on tietenkin äidinkieli. Ja siinä on useita henkilöitä, jotka on tuolla kurssilla, ne on nykyään ne on ammattilaisia. Että se on semmoinen, joka tuo ilo sulle, että ihmiset, ne on oppinut sulta ja ne on kehittynyt ja ne on vienyt se taito eteenpäin ja kehittänyt itseään myöskin. Että se on semmoinen, mitä pitäisi kannustaa. Siis se varsinainen kokemusta, mitä sä saat. Sä voit lukea vaikka kuinka monta kirjaa. Sä voit katsoa kuinka monta videoita. Mutta se ainoa tapa sitten oppia on, että sä teet sitä. Ja toistuvasti. Sä vaikka
haluat tehdä vaikka mukia, sä treijät näitä satoja kappaleita, tuhansia kappaleita. Mulla on yksi tuote, mitä on ehkä mun paras tuote, se on suolapossu. Se on semmoinen, että se on pullo ja sitten siinä on, sä leikataan auko ja liitetään semmoinen suukappale sinne. Eli kun se on semmoinen, joka pitää suulla kuivana, kun se ilma kiirtää, se ei kovettu se suulla. Näitä, jos mä rupean laskemaan, että kuinka monet mä oon tehnyt, se varmasti olisi reipasti yli 10 000 kappaletta. Niin, mieti. Niin, tommosissa lukumäärissä, niin. Että se paras tapa on, että sä toistavasti sitten teet samanlainen muoto, ja silloin sä opit treijamaan. Että jos sä teet yksi siitä, yksi täältä ja yksi tuo, ja ei samalla lailla opi, mutta jos sä, tietenkin aluksi näin käy, koska sä haluat kokeilla kaikenlaista. Mutta se paras tapa oppi on, että saman kokoisia palloa ja yritä saada saman muoto ja toistuvasti sitä teet. Sillä lailla sä ymmärrät, miten se savi käytäytyy ja pystyykö sä hallita sitä, että se savi teki niin kuin sinä haluaa, ei päinvastoin. Käytätkö sä jotain aputyökaluja siihen? Onko sulla jotain mittaa tai jotain? Että jos sä teet vaikka 100 samaa, Kyllä. Niin mitä juttuja sä käytät siinä? Se on hyvin yksinkertainen mitta. Tietenkin ne pallot on aina samankokoisia. Ja sitten mä asetan semmoinen tikku, että se korkeus ja leveys on yhdessä kohtassa. Sä nostat sen ylös näin, että se korkeus on oikein, ja sitten se muotoilla siitä, että se leveys on oikein. Reuna koskettaa niin, sitä että reuna pikkusen ei välttämättä koske, mutta on hyvin lähellä. Mutta sä huomaat, että kun sä teet 20-30 kappaletta kerrallaan, että ei siinä, vaikka ne on hyvin lähellä, ei siinä ole kaksi, joka on täysin samanlaista. Ne on aina pikkusen erilaista, kun ne on käsin tehty. Vaikka samanlaisia näyttää, mutta siinä on aina pieni heitto, että jokainen on yksilö. Niinpä. Että ehkä mun lempi sitten muoto on sitä pullon muoto. Pullo ei ole kaikkein helpoin treijata, mutta mä kyllä se on yksi asia, mistä mä treijan usein, jos on mahdollista. But ongelma vaan on, että ihmiset ei välttämättä halua ostaa pulloa. No se on sitten tietysti yrittäjänä vähän hankala. Niin, mutta ehkä voi just tehdä sitten jotain semmoista enempi taiteellista niistä, enempi sitten semmoista näyttelyihin. Tai... Kyllä. Ja sullakin, kun on toi puupolttouuni, niin siihen varmaan voi sit tehdä myös vähän uniikimpaa sitä kautta. Joo, no siitä on tarkoitus. Ja nyt kun se uuni toimii niin kuin mä haluan, että mä haluan panostaa huomattavasti enemmän siihen, että ei niin paljon sitten ihan pitkiä tuotantosarjoja, vaan että semmoista vähän enemmän taiteellisempi. Mitä saveja ja mitä lasitteista sä tykkäät käyttää? No, mä oon käyttänyt ostan Varnealta savia ja käyttänyt semmoista kuin, onko se GS254, joka on semmoinen hyvin plastinen savia. Ja sitten mä sekoitan sen kanssa Jägerin 32. Okay. Eli 50-50 suunnilleen. Ja se itse 254 on hyvä savia, mutta se on niin plastinen. Ja se Jägerin 32 siinä on semmoinen rautapilkku sillä savessa. Ja se on, vaikka siinä ei ole hirveästi shamotti, se on pikkusen karkeampi. Se ei ole niin plastinen kuin se 254. Ja mä oon todennut, että se on erittäin hyvä sekoitus. Aika kiva kuulla, just että on löytänyt tommonen kombo. Kyllä. Ja
hyvin usein, kun mä käytän tätä sähköuunia, se lasite, mitä mä käytän, onko se Ari Hurtligin P30. Okei, niin joku punasavilasi. Joo, kyllä. Joo. Ja mä oon todennut, että se on erittäin hyvä. Se on hyvin laajasti. Mä oon kehittänyt sitä erilaisia lisäämällä oksidia, erilaista sävyjä. Ja sitten mä oon huomannut, että jos sä sekoitat näitä yhteen vaikka toisen päällekkäin, sä saat erittäin kauniita sitten lopputuloksia. Mutta se on ollut mulle hyvin suosittu. Muita lasia tietenkin käytän, mutta tuo on ehkä lempi. Ja tossakin on kiva, että sitten toisaalta voi käyttää sähköuunis ja puunis ja sitten saa kuitenkin ihan eri lopputuloksen. Kyllä. Aika kiva. Kyllä. Saavuttiin nyt tänne Rikun verstaalle. Eli tässä on mun varsinainen työpaikka tässä. Ja tämä on rakennettu ihan tätä varten. Se olisi pitänyt olla pikkusen laajempaa, mutta meillä oli semmoinen vanha navetta tuolla pihalla, että se vähän esti sitä, että mä en saanut sen niin leviälle kuin mitä mä olisin halunnut. Mutta kyllä on 20 vuotta perinne täällä yhdellä miehellä, että on semmoinen sopiva paikka. Mä aikaisemmin, me olemme puhunut, että mä teen tällaisia kannellisia uunipatoja. Tässä on yksi asiakas on tilannut. Se on lahja ystävällä. Eli tuossa on sellainen ja kansi päällä. Ja niin. Monet, jotka on käyttänyt tällaisia uunissa, tiedät, että se on erittäin hyvä. Se tekee oikein maukasta ruokaa. Eli tässä meidän edessä on tämä mun varsinainen treijä, jossa mä työskentelen. Ja kiva, kun on aurinko täällä edessä, että se paistaa nyt keväällä. No, hyvä keväpäivä, että tässä on kivasti valoa. Mä oon nyt talvella, kun tämä on ollut vähän kylmät, mä oon joutunut pitämään ikkunat, laittaa styroksia täällä eteen, että se ei ole niin kylmä täällä. Niin, tää on tehty nyt, nää on niinku lekaharkoista tehty, et ei ole niinku... Joo, nyt mulla on tuolla puolella mulla on nyt edisteet tuolla ulkopuolella, täällä sisäpuolella ei ole, mutta aikoinaan kun tämä rakennettiin, se oli pelkää sitä lekaharkoja. Se oli vähän tammikuussa aina kylmä. Mulla on tuossa tällainen kamina, mitä mä puulla on lämmintänyt tämä, että se on ollut erittäin hyvä. Se tietenkin vie oma aika, kun se lämmittää, mutta... Jokin kattilakin tossa, että on ruokatulilla. Tässä on aika hyvä, kun mä lämmitän tämä, sitten mä saan lämmintä vettä. Kun mulla ei ole juoksuva vettä tässä huoneessa, mä aina tuo vettä tänne. Tässä ihan vaan täytän nämä ja tuo vettä tänne. Eli mulla ei ole juoksuva vettä täällä ollenkaan. Että kaikki tuodaan sisällä. Kesällä mä kerään pihalla sitten vettä saavissa ja sitten ei tarvitse tuoda sisältä, käytetään sitten sadevettä. Tää kuulostaa harvinaisen tutulta, sama meininki tuolla meillä. Ja niin kun jos mä kuvailen tämä paja, että täällä on sitten lasitusalue tuossa. Ja tällä puolella sitten on pöydä, missä mä valmistan ja tuossa on se suulakepuristin. Niin, mulla on oikeastaan kaksi näitä. Mulla on tuo, josta mä valmistan tätä kivitavaraa ja sitten takana mulla on tuolla, jossa on punasavia. Okei. Kun mä teen näitä punasavisia laatuja, mä käytän tämä sitten sekoita sitä savia. Tätä mä sain yhdeltä kaverilta erittäin halvalla, että mä ajattelin, että miksi ei, että se säästää sitten paljon töitä. No sä oot ollut onnenpekka kyllä sitten. Joo, että voin sanoa, että harvoin on kaksi näitä koneita. Mutta mulla on tämä mä ostin todella kauan sitten, että silloin kun mä aloitin 85 sillä Iissä mä ostin tämä silloin. Että se on ollut erittäin hyvä, luotettava kone.
Niin, ja sullakin, että jos sä just kahta savea sekoitat aina, niin sitten on aina sitä työstämistä. Joo, kyllä. Se on totta, että kaikki mitä jää yli, sitten mä tietenkin, täällä on parhaillaan tulla kuivamassa savia tuolla kipsin päällä ja mä sekoitan vanha ja sitten ne 2 uutta, että mä saan semmoinen sopiva sekoitus. Mutta tällä puolella tietenkin näkee aika paljon näitä CD-levyjä, että mä tykkään kuunnella varsinkin klassista musiikki ja sitten jos ei sitten radio, että aina mulla on musiikki tai radio päällä. Ja tässä huoneessa on hyllyjä, missä mä säilytän tavaraa ja tämä sun takana, tässä on kaappi, missä mä säilytän sitten puolivalmiina tavaraa, että seuraavana päivänä mä laitan ne heti tänne ja seuraavana päivänä ne on just siinä sopivasti, että mä saan ne survattua ja viimeisteltyä. Eli tällainen kaappi on tosi kätevä. Jep, eli tollainen, mihin on laitettu vaan muovit ympärille, että niin, se on sitten sillä suljetustilassa. Joo, mutta siis tämä on nopea. Kun sä teet tämän työksi, sä aina keksit sitten semmoisia keinoja, että miten sä vauhdita sitten sitä tekemiseen. Että sä avaat ovi, sä laitat tavara sisälle, ovet kiinni ja muovi päälle ja sitten se on seuraavana päivänä just sopivasti, että saat ne survattua ja viimeisteltyä. Joo, mä muistan myös nähneen jossain, että ollut jotain semmoisia valmiitakin NS-kasvihuoneita, niin semmoisia ihmiset kanssa käyttää. Kyllä. Pitäisi vähän niin kuin, joskus sä teet asiat kauan ja useita vuosia ja sitten sä et huomaa, että tätä voi tehdä nopeammin ja paremmin. Että kannan välissä sitten pysähtyä ja vähän tutkia, että mitä teet. Niin, ihan totta, että ei pelkästään sillä, että miten on aina tehnyt. Sitten kun ennen joulua laitettiin tuo lämpöpumpu ja sitten otettiin se pari batteri, mitä täällä oli, se pois ja se vapautui vähän tämä tila. Että savi mulla on tuossa pöydän alla ja suuri osa, mitä on tällä lattialla, on aina jotain, että se pystyy liikkua, että ei kannata sitten tehdä näin, että sä joudut siirtämään, että se on helppoa nopea siirtää, jos ne on tuon päällä. Ja reiäkin sulla on tollain hyvin, että onko sulla tommoset hitsatut jalat siihen, että saat sopivan korkeuteen? Joo. Shampoo-dreier on tosi hyvä ja tämä on vanha shampoo-dreier, mutta se on liian matala, kun mä oon pitkä ihminen. Että mä haluan, että se on korkeampi, että tuossa on lisätty semmoinen melkein 30 senttiä tuo alusta. Siitä mä oon vaan itse tehty ja rakentanut tuo. Mutta kun sä teet sen työksi, sun pitäisi miettiä, että sun ergonomisesti sä työskentelet. Muuten se on huono itsellesi, sä väsyt, kun se ei ole. Jos sä joudut kyykistämään sitten koko ajan, se ei ole hyvä. Muuten ei pysty tekemään 50 vuotta keramiikkaa, jos se ei ole ergonomia kunnossa. Kyllä, se pitää paikansa. Verstalta siirryttiin vielä katsastamaan puuuunia. Eli tämä kirja oli Joe Finch, eli sen isä Ray Finch on hyvin tunnettu keramikko sitten Britanniassa, ja Joe Finch on sen poika, ja hän on erikoistunut, että hän on rakentanut tosi paljon uunia. Joo, että hänen kirjan pohjalta sitten niin, tämä. Kirjan pohjalta. Kun mulla oli uunilevyä olemassa, että mä rakensin sen näitä uunilevyn koon ympäri. Että se on hänen suunnitelma. Ja mä en halunnut sitten, että mun uuni on samanlainen kuin mitä kaikilla muilla on, että mä halusin vähän erityyppinen. Ja on tyytyväinen tästä.
Mä oon tehnyt näin, että mä oon laittanut harkuja tuonne alle ja nostanut sen ylös, että silloin kun sä heität tavaraa sisällä, sun ei tarvitse kyykkyä tällä lailla näin, että se on vähän ergonomisesti ajateltu, että se on tällä korkeudella, että sä voi heittää sisällä. No toi on kyllä iso juttu, koska se on kuitenkin tosi monta tuntia, kun sitä heitetään sinne. Kyllä, 18-24 tuntia heitetään sisällä. Että onneksi meidän lapset on innokkaasti ollut mukana tässä, että ne on ollut auttamassa. Ja se on aika mukava tapahtuma, kun meillä on se pouta, koko perhe kokoontuu täällä ja heitetään sitten puuta tuonne uunin sisällä. Että se on ollut... Sen en hoksannut, kun mä rakensin tämän, että näin kävisi, mutta se oli semmoinen oikein mukava plussa. Joo, aika kaunis perhetapahtuma. Kyllä. Ja ne lapset on todella tykännyt ja on halunnut sitä oppia, että miten se tehdään, että se saavuttaa sitä lämpötilaa. Onko ne tehnyt jo omia keramiikkatöitä, mitä olet laittanut uuniin? Minä on tehnyt kyllä, hän on tehnyt ja sitten lapset tietenkin, he ovat tehnyt keramiikkaa, mitä mä oon poutunut myöskin tässä uunissa. Joo. Että kyllä näitä on tehty. Mikä on tässä uunissa olisi sitten, onko tässä joku, mikä olisi, mitä muissa puuneissa ei välttämättä ole, tai mikä tässä on tämä tekniikka, että miten se liekki tuolla menee? Mä en usko, että tämä poikii kovin hirveästi muista uunista. Se vaan se itse tapa, miten tämä lämmitetään, että tämä ei ole puribox. Eli tässä kahdesta nurkasta heitetään puuta sisällä, mitä on vähän poikia vähän, mitä Suomessa ne uunit, mitä mä oon nähnyt, ne on rakennettu samalla tyylillä, mutta tämä on vähän erilainen. Mutta ne kaikki toimii samalla periaatteella. Entäs, tuleeko tässä sitä lentotuhkaa paljon? Joo, kyllä, tulee. Että se on nimenomaan se, mitä yritän sitten saavuttaa, kun poltetaan puulla. Että täällä on todella kauniisti tulee sitä lentotuhkaa. Että aluksi mä olen käyttänyt sitten koivua, mutta vaikka koivu on kuuma, mä huomasin, että se lämpö uunissa ei ole kovin tasainen, että yläosa oli aika kylmä ja alaosa oli kuuma. Että nyt mä oon muuttanut näin, että aloitan koivulla ja sitten kun on noin 700-800 astetta, mä muutan näin, että se on ainoastaan sitten kuusi ja mäntyä. Ja silloin mä oon huomannut, että se on huomattavasti tasaisempi se lämpötila. Että sitä oppii joka kerta, kun sä poltat se uuni, sä huomaat jotain uutta. Että sitten kun seuraa, mitä toisekin tekee ja kysyy häneltä myös neuvoa, että saat sen, että saa se oikea lopputulos. Että nyt se viimeinen poltu tässä oli erittäin hyvä. Mä oon hyvin tyytyväinen siitä. Lämpötila oli oikein tasainen ja lasitet sitten suli sitten oikein hyvin. No, sä oot oppinut nyt tuntea tämän sielun elämän, tämä uuni. Nimenomaan, että jokainen uuni, vaikka se on sama pohjasta tehty, se jokainen käytäytyy erillä tavalla, että sitä pitää oppia, että sä haluat hyvä lopputulos. Onko sä nimennyt tämä uuni? No tämä on Väinämöinen, tämä on Väiski. Mä en tiedä, huomasitko pajassa mulla on semmoisia Väinämöinen patsoa, että mä laitoin sen uunihaltijana tuonne uunin päälle, että tämä on nyt Väiski. Ihan mahtavaa. Paljon hyviä tulevia polttoja sitten vaan Väiskille ja sulle. Kiitos. Mitä toivoisit sit vielä tulevaisuudelta? Et nyt on käyty tätä 50 vuotta läpi, niin entäs sitten, mitä tässä tulevaisuuskeramiikan parissa näyttää? No mä toivon, että elämä on suhtkot sitten helppo tästä eteenpäin, että kun vanhenee tietenkin vähän niin kuin vauhti hidastuu, mutta edelleen mä haluan jatkaa tätä keramiikan tekoa. Loistavaa ja
paljon onnea nyt 50 vuoden johdosta ja nauti just tästä vuodesta ja muista juhlistaa ja pysähtyä siihen. Ja sitten vielä viimeinen kysymys, että kenet haluaisit kuulla vieraana Keramiikkaradiossa ja olisiko sulla ehdottaa hänelle tai yleisesti jotain kysymystä tuleviin jaksoihin? Mulle tulee mieleen oikeastaan 3 henkilöä. Täältä Vaasan seudulta on semmoinen kuin Paula Blofield, hyvin tunnettu keramiikka tällä alueella, teki erittäin mielenkiintoista työtä. Hän ei dreijaa, mutta rakentaa käsillä, mutta erittäin hienoa työtä hän teki ja on tosi kauan sen tehnyt. Sitten etelästä on 2 ihmistä, Päivi Wickberg, joka on erittäin pätevä, hyvä keramikko ja on myöskin puupolttouunissa ja hänellä on paljon kokemusta. Olisi mielenkiintoinen kuulla hänen tarinansa ja sitten hänen ystävänsä Atta Uotila. Että siinä on 3 henkilöä, joka mun mielestä varmasti olisi mielenkiintoisia tarinoita kerrottavaa. Kiitos näistä vinkkeistä ja kiitos tosi paljon sulle tästä haastattelusta. Kiitos, että kutsuit mut mukaan, että on ollut ilo sitten jutella sun kanssa näistä asioista ja toivottavasti tästä tuli hyvä. No siitä ei ole epäilystäkään, kiitos. Käykää kaikki etsimässä Riku somesta. Hänet löytää Instagramista Mustalintu Pottery, Facebookista Mustalintu Saviverstas ja käykää tsekkaamassa myös nettisivut osoitteesta mustalintu.fi. Ja tällainen oli nyt Keramiikkaradion 3. kauden ensimmäinen jakso ja kiitos kaikille kun kuuntelitte tämän jakson ja tulkaa ihmeessä seuraamaan Keramiikkaradioa myös someen. Facebookista ja Instagramista löytää nimellä Keramiikkaradio. Kuullaan taas seuraavassa jaksossa. Moikka!